AamuTVn vaalitenttien viimeinen istunto alkaa nyt. Pöytien ääressä istumassa edustajat neljästä puolueesta, jotka tavoittelevat pääsyä eduskuntaan päättämään yhteisistä asioista. Hyvää huomenta puheenjohtajat Tapani Karvinen Piraattipuolueesta, Juha-Pekka Väisänen Suomen kommunistisesta puolueesta ja Jari Leino Muutos 2011 puolueesta sekä pääsihteeri Rauno Lintunen kommunistisesta työväenpuolueesta. Huomenta. Huomenta. Avauskysymys kaikille. Mikä on tärkein asia tai tavoite, jota oma puolue ajaa näissä eduskuntavaaleissa? Ja vastaukset niin ytimekkäästi muutamalla lauseella, että sillä jo ääni saalis alkaa juosta. Kyllä. Eli Piraattipuolue on ehdottomasti lähdössä byrokratian purkutalkoisiin. Optimoimalla lainsäädäntöä voidaan vähentää julkishallinnosta virkamiestyön tarvetta ja samalla avata uusia mahdollisuuksia työllistää ihmisiä ja tuoda uutta työtä. Joo, huomenta. Tällä hetkellä Suomessa ihan samalla tavalla niin kuin omistaminen, niin työn tekeminenkin on kasaantunut liikaa yksille harteille. Kaikki sen tietää, että joutuu yhdellä työpaikalla kolmen ihmisen työt tekemään tai sitten, että sitä työtä ei ole. Niin sen takia työtä on uudelleen jaettava. Me esitetään, että viikkotuntimääräksi työssä 30 tuntia ja siellä, missä mahdollista, niin 6 tunnin työaikaan saatava käyttöön. Valta kansalle eli sitovien kansanäänestysten käyttöönotto nyt on monia ajankohtaisia aiheita, joista hyvin voitaisiin järjestää kansanäänestys, kuten EU, euro, NATO, maahanmuutto, kaikki tällaiset. Kommunistisen työväenpuolueen lyhyt ja ytimekäs vaaliohjelma on se, että me vaadimme Suomen irrottamista EU:sta, eurosta ja NATO-sopimuksista ja vain tämän toimen jälkeen on mahdollista aloittaa meidän esittämämme kansallistamisen politiikka, joka turvaa kaikille ihmisille oikeuden työhön, toimeentuloon ja nyt niin kovin ajankohtaiseen rauhaan. Tapani Karvinen, Piraattipuolueella on 123 ehdokasta koko maassa. Ehdokkaiden keski-ikä on 32 vuotta, eli ylivoimaisesti nuorin näissä vaaleissa. Haluatte vapauttaa aukioloajat, saada kaikille vastikkeettoman perustulon. Ottaako noita tavoitteita kukaan tosissaan Suomessa? No, siis totta kai ottaa. Esimerkiksi automatisaatio aiheuttaa todella suuren uhkan meidän työmarkkinoille. Jotain on tehtävä seuraavan 10 vuoden kuluessa. Perustulo on yksinkertaisin tapa pitää huoli, että kaikilla on sosiaaliturva, minkä jo laki määrää, että pitää olla. Ja samalla saadaan karsittua aika paljon pois valtionhallinnosta, Kansaneläkelaitoksen, työvoimatoimiston ja sosiaalitoimiston permuiden kolmio. 15 000 ihmistä voidaan ottaa pois sieltä, plus sitten pelkästään tilakustannuksista voidaan laskea 500 000 000. Juha-Pekka Väisänen, Suomen kommunistinen puolue haluaa 112 ehdokkaan voimin Suomen pois EU:sta ja samoilla apajilla on kuitenkin muitakin puolueita. Onko vaaleissa mitään saumaa tuollaiselle vähän yhden asian liikkeeltä kuuluvalle puolueelle? Me ei olla ollenkaan yhden asian liike ja me ei olla sanottu, että irti EU:sta. Me ollaan puhuttu koko ajan loogisesti, että EU-sopimuksista. Tällä hetkellä on tosi tärkeää ymmärtää se, että EU-kurisopimus, eli se, että komissio voi puuttua Suomen talouspolitiikkaan, niin siitä on irtaannuttava. Mä kysynkin, että missä meidän parlamentaarisen vasemmiston irtiotto siitä on, missä demarit ja missä vasemmistoliitto irtautuu siitä, nimittäin nyt elvytyspuheet on pelkkää kosmetiikkaa, ellei irtaannuta EU-kurisopimuksesta. Jari Leino, Muutos 2011 sai kansanedustajan kesken kauden, kun James Hirvisaari potkittiin pois perussuomalaisista. Tukevatko kaikki 72 ehdokasta tänne Hirvisaarta? Hänhän muun muassa kuvasi Seppo Lehdon natsitervehdyksiä eduskunnassa. Kyllä meillä on hyvä yhteispeli ja yhteisfiilis ja kaikki tehdään tavallaan niin kuin samojen tavoitteiden eteen työtä. Että kyllä mun mielestä meillä tällä kertaa menee yksi kansanedustaja vähintään läpi ja se tehdään yhteispelillä yhteishengellä. Rauno Lintunen, kommunistisen työväenpuolueen ehdokasmäärä on vain 30. Keski-ikä on korkein näissä vaaleissa 63 vuotta. Ja tekin haluatte pois EU:sta. Millä muulla te erottaudutte esimerkiksi SKP:stä kuin sillä, että ehdokkaat ovat toistakymmentä vuotta vanhempia? Kyllä kommunistisella työväenpuolella on täysin poikkeavaa vaaliohjelma ja tavoiteohjelma, mitä muilla puolueilla on Suomessa. Mehän vaadimme, niin kuin alussa totesin, mehän vaadimme selkeästi Suomea irtautumaan Euroopan unionista, eurosta ja myös NATO-sopimuksista. Meillähän on 3 raskasta sopimusta Suomelle, eli kumppanuussopimus, isäntämaasopimus ja myöskin on tämmöinen tiedustelusopimus Yhdysvaltain ja NSA:n kanssa. Kaikista niistä irti. Ja
toinen, jonka myös totesin tässä aluksi, on se, että mehän poikkeamme täysin näistä muista, koska me vaadimme kansallistamisen politiikkaa. Kuten sanoitte, se on tullut todettua. Terveys on kaikille suomalaisille tärkeä teema. Sosiaali- ja terveyspalvelujen uudistus ei onnistunut päättyvällä vaalikaudella. Otetaan kierros siitä, että miten mielestänne terveyspalvelujen saatavuus kaikkialla Suomessa voidaan parhaiten turvata. Ja Tapani Karvinen aloittaa. Siis pirati-ideologian mukaanhan se on, että annetaan hyvien käytäntöjen kopioitua. Tällä hetkellä Suomessa on se tilanne, että on olemassa kuntia, joissa on olemassa toimiva palvelurakenne. Eli voidaan tarjota kohtuuhintaan palvelua, vaikka sairastavuus on suuri. Ja sitten on taas olemassa kuntia, joissa tilanne on täysin päinvastainen. Ehkä toivoisin, että olisi tämmöinen joka toinen vuosi, niin pääsisi kunnat arvioimaan muiden kuntien hyviä käytäntöjä ja poimimaan sieltä ne parhaat sitten omaan käyttöön. Terveyspalvelut on tietysti viisasta järjestää demokraattisesti lähipalveluina. Sitten sen lisäksi niin kuin valtion ja kuntien väliin täytyy luoda semmoinen maakuntahallinto terveyspalveluja järjestämään, ja valtion tulee rahoittaa sitä. Mä oon tosi tyytyväinen, että perustuslakivaliokunta torpasi sen 5 sote-alueen täysin epädemokraattisen jutun. Siitä voi antaa kiitosta kuntakapinalle ja vaikka SKPlle, joka on tosi paljon kampanjoinut asian puolesta. Nyt mennään hyvään suuntaan. Nyt asukkaita, asiantuntijoita, sitä terveydentyön järjestäjä, niitä pitää nyt kuunnella, pistää tämä homma demokraattisesti uusiksi. Ja se sellainen keskeinen vetovastuu maakuntatasolla? Ei, maakuntatasolla on se erityissairaanhoito, mutta lähipalveluina tietysti siellä kävelyetäisyydellä kotoa, niin siellä järjestetään se perusterveydenhuolto ja palvelu. Mun mielestä mielenkiintoinen on kokoomuksen Eino Lepomäen viimeksi esiintuma vapaaseen kilpailuun perustuva sote-malli, jossa raha seuraa asiakasta, eli kunnista voitaisiin tehdä palvelun tuottajia sen sijaan, että ne on nyt järjestämisen maksuvastuussa. Annetaan se maksuvastuu valtiolle Kelan kautta tai miten vaan, mutta se ajatusmalli pitäisi kääntää niin, että vanhus tai sairas ei ole rasite, vaan hän on asiakas, jonka mukana tulee se palveluseteli tai raha muulla tavalla. Ja sopii siis aivan mainiosti, että yksityinen palvelu järjestetään antamaan se paras terveydenhuolto jossain tilanteessa. Jos se menee sitä kautta sujuvammin, mutta tämä olisi myös niin kuin kunnille mahdollisuus tehdä bisnestä. Jos he tarjoavat hyviä kilpailukykyisiä terveyspalveluja, niin se raha tulee aina asiakkaan mukana. Miten taataan parhaiten terveydenhuoltopalvelut? Tämän sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksen 2 pääkysymystä on ollut. Sillä halutaan toteuttaa Euroopan unionin julkisten palvelujen yksityistäminen ja kilpailuttaminen. Ja se toinen pääkysymys on, että halutaan leikata sosiaali- ja terveydenhuollosta kustannuksia, jotta voidaan, siis eduskuntapuolueet ja hallitus, jotka tätä oikeista politiikkaa ajavat, jotta ne voisivat vähentää kuluja ja jollakin tavalla pelastaa tätä kapitalistista talousjärjestelmää. Kritiikkiä tulee, mutta miten se pitäisi järjestää? No, järjestäminen, tällä hetkellä on tilanne se, että meillä on hyvä yliopistollinen tämmöinen sairaalajärjestelmä, ja meillä on kohtuullisen hyvä terveydenhuoltojärjestelmä, mutta perustason terveydenhuolto ja muut ovat täysin puutteelliset. Ja meidän keskeinen yksi vaatimus on se, että terveydenhoito on oltava ilmaista ja terveyskeskusmaksut on myös poistettava. Pienpuolueita usein puristaa se, että suuria suositaan Suomessa. Puoluetukea jaettiin viime vuonna 34 miljoonaa euroa. Avustuksethan jaettiin puolueiden eduskuntavaaleissa saamien kansanedustajapaikkojen lukumäärän mukaan. Otetaan lyhyet kommentit kaikilta. Millaista puoluetukea Suomessa tarvittaisiin? Oikea malli löytyy osoitteesta puoluetuki.fi. Eli jaetaan kaikille rekisteröityneille puolueille, jotka ovat saaneet viimeisimmissä eduskuntavaaleissa yli 5000 ääntä. Ja mä näkisin, että tämä myöskin toimisi insentiivinä sille, että ei ole eduskuntapuolueella enää niin paljon halua nostaa puoluetukea. Ja mikä se jakoperuste tarkkaan ottaen? Se olisi äänikohtaisesti. Äänikohtaisesti. Kyllä vain. Eli aina samalla kun menee ääniuurnaan, niin kilahtaa joku euro sitten puolueelle. Se oli piraattipuolueen kanta. Kyllä. No, tänään vaalit käydään aika paljon mediassa. Et tässä kohtaa niin pitää antaa plussaa Ylelle, että se on kuitenkin huomioinut tasapuolisesti kaikki ehdokkaat vaaligalleriassa. Ja tässä istutaan nyt puhumassa. Mutta kyllähän se on hurja räikeä epäkohta, että eduskuntavaalien ulkopuolelle, tai siis vaalituloksessa ulkopuolelle jääneet
jää sitten ilman rahoitusta. Että kyllä me tarvitaan vaaleihin, tulevissa vaaleissa yleistä rahoitusta kaikille yhtäläistä. Ei muuten voida olla. Toiset käy nyt stadionilla juoksemassa ja toiset menee pururadalle. Se ei oikein sovi demokratiaan. Mikä voisi se jakoperuste olla? Niitä on esimerkiksi Kreikassa hyviä malleja, jossa todellakin kaikki rekisteröidyt puolueet saa saman määrän rahaa käydä vaalit. Näitä käydään rahalla näitä vaaleja. Miten jaettaisiin parhaiten puoluetuki? No, minun mielestäni puoluetuen sais poistaa kokonaan. Se olisi niin kuin ensimmäinen leikkauskohde. Jos sitä jaetaan, niin juuri tällainen ehdotettu äänimäärään pohjautuva, jossa sitten kaikille 5000 ääntä saaneille annettaisiin jotain. Se voisi olla pienempi määrä kuin nyt, mutta. Kommunistinen työväenpuolue poikkeaa tässäkin kaikista muista puolueista, eduskuntapuolueista ja myös näistä pienistä puolueista. Me vastustamme kokonaan tätä puoluetukijärjestelmää. Emme hyväksy missään tapauksessa sitä. Todellinen puoluetukihan on 34 miljoonaa vuodessa eduskuntapuolueelle plus 15 miljoonaa on kaikenlaista muuta tukea. Ei missään tapauksessa. Kaikki pois. Kaikki pois. Ja muutos 2011 pois. Sieltä vielä lyhyt kommentti. Ihan suoraan sanottuna, jos puoluetukea ei ole, niin sen jälkeen tässä maassa päättää ainoastaan rikkaat ja varakkaat. Niin, no se siitä seuraa. Jos köyhät ei saa mitään tasavertaa yhtäläisyyttä, niin siellä ihan oikeasti ei nähdä mitään muuta kuin porvarien esityksiä vaalivaihtoehdossa. Rikkaat ja varakkaat ovat koko ajan päättäneet. Ei tämä ratkaise sitä asiaa. Kokonaan muu asia päättää. Mutta onhan meillä köyhillä sentään Yle turvanamme vielä. Ratkaistaan vielä monen mielestä aika keskeinen kysymys näissä vaaleissa, että miten Suomi taloudellisesti nostetaan jalkeille? Edetäänkö säästölinjalla vai otetaanko lisää velkaa? Elvytetään? Ei tarvitse ottaa lisää velkaa. Mä kyllä sanoisin, että me voidaan säästää, mutta meidän ei tarvitse myöskään karsia niistä palveluista. Eli perustulo on suoraa tulonsiirtoa markkinoille, jolloin se pääsee parhaiten valumaan niin kuin paikallisyritysten käyttöön. Sitä kautta lisää työllisyyttä, sitä kautta lisää myöskin valtion verotuloja. Siinä on tietyn näköinen säästöpotentiaali olemassa ja okei, piraattipuolue myöskin haluaa sitten puuttua näihin ohjelmistolisensseihin, että ihan totta, että 700 miljoonaa maksaa joka ikinen vuosi valtio ohjelmistolisenssejä. Voitte kuvitella, että 500 000 tietokonetta, kun pyörittää Microsoft Windowsia ja Office-tuotteita, että mitä se maksaa. Avoimeen lähdekoodiin mentäisiin muutaman vuoden aikavälillä. Saadaanko Suomi tosiaan jaloilleen sillä, että annetaan kaikille rahaa? Kyllä itse asiassa saadaan, koska se on kaikkein parasta tulonsiirtoa semmoinen tasavertainen. Jos me suositaan tiettyjä yrityksiä, niin se antaa mahdollisuuden sille, että yritys ei uudistu, vaikka sen tarvitsisi. Piraattipuolue perustulon kannalla ja mites? Suomi saadaan jaloilleen tietysti sillä, että tämä tämmöinen porvaripolitiikan kehitys muutetaan nyt 360 astetta ihan toiseen suuntaan. Stubb ja Katainen on saanut aikaan sen, että 10 vuodessa yhden valtion budjetin verran 52 miljardia on siirretty julkiselta sektorilta yksityiselle taskulle. Ja ei ole mikään ihme, että silloin huudetaan, että meillä on varaa vastata perusturvasta tai terveydenhuollosta. Se on ihan loogista seuraamusta. Tämä pitää muuttaa ja se on mahdollista muuttaa. Kreikkalaiset äänesti kuripolitiikan nurin ja toisenlaiset politiikan tekijät valtaan. Miksi me Suomessa ei tehtäisi niin? Se on ihan mahdollista. Ja esimerkiksi Helsingin pörssi todella ajattelee siis tänä vuonna 1 miljardin enemmän jakanut rikkaille bisneksille voittoja. Ja samaan aikaan me sanotaan, että meillä on varaa. Kyllä meillä on todellakin puolet esimerkiksi niistä pörssin 10 miljardista, niin sille me voitaisiin jo taata se 1200 euroa suomalaisille kaikille niille, joilla ei ole työtä, jotka tarvitsee sen perusturvan. Eihän tässä vaan käy niin, että jos 360 astetta käännetään, niin katsotaan samaan suuntaan. Totta, siis täys muutos pitää tehdä. 180 astetta. Se on just niin. Joo, muutoksen tekeminen on hyvä idea. Suomi saadaan jaloilleen sillä, että lopetetaan ensimmäiseksi rahan kylväminen täältä ulkomaille, kehitysapu, EU-jäsenmaksut. Meillä on 10 000 ulkomaisia keikkatyöläisiä Suomessa. Kaikki se raha valuu Suomen taloudesta ulos. Eduskuntapuolueet kilpailevat keskenään siitä, kuka voisi eniten leikata vähäosaisilta, köyhiltä ja työttömiltä. Meillä on sellainen leikkauslista, jossa leikataan, me olemme esittäneet, jossa leikataan yhtiöiltä ja voitoista. Siellä on varaa.
mainitsit, että pörssiyhtiöt on viime vuonna jakaneet 10 miljardia tänä euroa. Vuonna. Tai siis tänä vuonna viime vuoden voitoistaan. Tosiasia on se, että kun listautumattomat yhtiöt otetaan mukaan, voitonjako on 15 miljardia euroa ja voitot ovat vielä tätäkin suuremmat. Kiitän tästä keskustelusta. Pienpuolueiden puheenvuorot jatkuvat radion puolella pitkin tätä päivää alkaen kello 8.10 ykkösaamussa.